Moi, that's Finnish for hi and bye, and I'm at Ruttula, Finland at this wonderful camp, and I have these wonderful guys here, Antti and Justus. Yeah, and so they're gonna share some Finnish with you. And go. Alexa on pieni hössötäti. Sitten se on kiva kuulla sitä kaikkea, kun se ymmärrä yhtään mitään, mitä me puhutaan siitä. Kuuntelee vaan tossa. Höpötetään jotain outoja. Sillä on tämmönen kiva pieni kamerajuttu, jolla se kuvaa jatkuvasti. Onko toi kännykkä ihan hirveän iso? Ei se ole kännykkä, se on tämmönen parin megapikselin joku HD-tasoinen kamerasysteemi. No joo. Se varmaan laittaa tän jonnekin omiin kivoihin arkistoihin, mitä se sitten aina katselee. Tuutko säkin puhua menkään suomeen Alexasta? Yes, so these are the wonderful deep thoughts we have at our camp in Finland. Moi. Hei! Aleksalla on kauniit oranssit hiukset. Kiitos.